Vaalimaa 22 ja jotakin, kello on jo aika paljon ja raja-alue Katselmus. Rajamarketissa valot palaa, mutta Saipa Teboili on ihan pimeä melkein ja hiljasta on. Sankt Petersburg on siitä päässä lennyt. Siellä se on kaikki valot päällä ja kaikkia. Mutta niin ei sinne hirveästi on menty, kun lumetkin on. Mutta tossa on tuo yhtä kaistaa, ne on pitänyt auki. Kyllä sitä joku kulkee mun mielestä. Siitä jotkut luvan kanssa varmaan diplomaatit kulkee. Ja tämmönen hiljainen kylä tää on. Täälläkään ei oo. Tää oli ennen yötä päivää oli Teboili auki. Ja täällä oli vaikka mitään, mutta nyt täällä ei oo mitään. Saar on siinä. Siitäkin on valot pienentynyt aika paljon, että ei palaa montaa lampua enää. Tätäkin ne on myynyt. On ne nyt olevinaan jollekin sen myynyt, mutta niin. Tai sitten ei joku happuhuuvat vaan. Että tämmönen kylä on Vaalimaa tänä päivänä.